Tervetuloa Magneettista videomarkkinointia podcastin pariin. Tuntuuko sinusta, että se ootat jotain täydellistä hetkeä jonkun uuden asian aloittamiseen? Olipa kyseessä sitten oman bisneksen aloittaminen tai sen kasvattaminen tai jonkun uuden asian aloittaminen sen yrityksen sisällä, niin me luulen, että me kaikki sanotaan itsellemme joskus, että nyt ei ole oikea aika. Ja ainakin me on tunnistanut itteni monesti siitä, että me ajattelen vaikka, että no pitää hankkia vielä lisää osaamista, pitää olla paremmat välineet, että me voin tehdä jotain uutta. Ja ehkä sitten joskus, kun on paremmin aikaa ja me on parempi siinä, mitä me teen, niin sitten voi aloittaa. Ja tämä on todellakin tosi tuttu ajatus ja tänään me haluaisinkin puhua tästä. Ja tämmöisellä näkökulmalla, että minkä takia paskasti tehty on parempi kuin se, että jättää kokonaan tekemättä. Ja tämä on nyt tosi tämmöinen aika raffisti sanottu asia, mutta me on ihan rehellisesti tätä mieltä. Ja me tuon kertomaan seuraavaksi tarinan tämmöisestä tilanteesta, missä ollaan huomattu tämä asia ihan todeksi. Niin aika radikaalisti sanottu, mutta nyt me kerron, että miksi. Ja nyt meidän täytyy ensin mennä ajassa taaksepäin, noin 7 vuotta, muistaakseni, jotakin sinne päin. Ja jos tosiaan, että en ole sulle hirveän tuttu, niin minä tosiaan laulan myös bändissä nimeltään Children of the Frost. Ollaan tämmönen sinfonista heviä soittava bändi. Ja just silloin 7 vuotta sitten suunnilleen, eli se oli niin kuin vuosi 2018, niin siihen mennessä oltiin oltu noin muutama vuosi kasassa. Eli bändi on saanut alkuunsa noin 10 vuotta sitten. Ei mitään tarkkaa päivää siihen ole, että milloin se perustettiin, mutta kumminkin. Oltiin oltu muutama vuosi siinä jo soiteltu ja näin. Ja sitten me alettiin siinä kohtaa, kun oli sopiva porukka löytynyt, niin pohtimaan, että pitäisi saada äänitettyä biisejä, koska meidän musiikkia ei voinut kuunnella siihen aikaan vielä mistään. Ja se oli tietenkin aika ankeeta, koska ainut mahdollisuus sitten kuulla meidän musiikkia niin oli tulla keikoille, eikä niitäkään ihan joka välissä kumminkaan ollut. Ja meillä on siis bändissä koko ajan ollut tämä yksi biisintekijä, biisinkirjoittaja, joka osasi kyllä tehdä demoja, koska niiden avulla me oltiin ylipäätään opeteltu niitä meidän biisejä. Mutta tosiaan niin hän oli kyllä siinä, mutta että meillä ei ollut kenelläkään kokemusta siitä, että miten ihan ammattimaisesti musiikkia nauhoitetaan. Ja varsinkin nyt jälkikäteen, kun miettii niin ei meistä kukaan oikein tiennyt, että mihin tässä ollaan ryhtymässä. Ja lisäksi niin kuin monilla pienemmillä bändeillä, niin rahaakaan ei hirveästi ollut, joten sitäkin sit piti miettiä, että miten me saadaan äänitettyä esimerkiksi rummut ja laulut, koska ne on monesti ehkä kaikkein haastavimmat äänitettävät instrumentit. Ja no, me lähdettiin kumminkin tekemään sitten EP:tä, eli tämmöistä, ei ole ihan niin kuin albumi, mutta lyhyempi, niin ensimmäistä EP:tä lähdettiin sitten askel askeleelta tekemään. Ja rummut äänitettiin yhdessä nuorisotalossa Vantaalla. Siellä silloin asuttiin ja en valitettavasti ollut sillä paikalla silloin, mutta olen kuullut, että se olisi ollut aikamoinen farssi. Ja
En ole tosiaan missään kohtaa nähnyt näitä äänitystiloja, mutta ilmeisesti se studio oli aika kämäinen, kämäinen ja mikrofonitkin sellaiset, että niihin saattoi vuotaa niin kuin sellaisia ääniä, mitä niihin ei olisi saanut tulla. Eli semmoinen sitten johtaa siihen, että se jälkityö, editointi, miksaaminen ja tämmöinen on tosi kauheata ja vaikeeta, koska semmoisia ääniä, mitä ei haluta kuuluvan, niin on tosi haastavaa poistaa jälkikäteen. Ja kyllä ne rummut purkkiin saatiin, mutta ei kuulemma ollut silleen hirveän hyvä kokemus. Näin on kuullut. No basso taisi olla ehkä kaikkein helpoin, koska se iskettiin vaan suoraan tietokoneeseen kiinni. Ja oli tosiaan sitten kitaristilla, joka soittaa myös bassoa, niin lainabassolla tehtiin nämä bassoäänitykset. Ja kitarat äänitettiin meidän silloisessa kodissa sillä tavalla, että me mikitettiin yksi vahvistin meidän niin asunnon ei olkkarissa, vaan tämmöisessä vähän niin kuin työhuoneessa, tämmöinen ekstra huone. Niin siellä mikitettiin vahvistin, sitten sieltä tämän työhuoneen oven alta kulki johto toiseen huoneeseen, eli olkkariin, jossa se tietokone oli, millä äänitettiin. Ja tosiaan se työhuone, missä tämä vahvistin pauhas, niin ei ollut millään tavalla kovin hyvä ehkä tämmöiseen nauhoittamiseen ja siihen tarkoitukseen. Ja koska se oli niin kuin tosi tyypillinen tämmöinen neliönmuotoinen huone ja jonkun verran kaikua myös, kun ei meillä ollut niin kuin mitenkään pehmustettuja ne seinät tai mitään, että tosi niin kuin kaikusaa, ja mä luulen, että sekin on tehnyt tuosta musiikin miksaamisesta aika tuskasta. Jo monta kohtaa, missä on ollut tuskasta. Ja tuo sama ongelmahan meillä oli sitten myös laulujen kanssa, koska niitäkään varten niin me ei menty mihinkään studioon, vaan tässä samaisen asunnon olohuoneessa sitten myös ne laulut nauhoitettiin ja asiassa mikrofoniakin me lainattiin kaverilta, koska meillä ei ollut semmoista niin kuin oikeasti äänittämiseen sopivaa mikkiä silloin. Eli tässä on kyllä tosi budjetilla menty ja haalittu sitä kalustoa tuohon nauhoittamiseen milloin mistäkin. No sitten kun nämä äänitykset oli tehty, niin sitten tämä meidän biisintekijä, demojen tekijä, miksas koko EP:n. Meillä oli onko siinä nyt 5 vai 6 biisiä? En muista ulkoa. En muista ulkoa ja siihenkin on syy, jonka me tässä myöhemmin kerron sitten, mutta tosiaankin me mentiin tuon EP:n kanssa tosi semmosella tee se itse meiningillä. Ja pakkohan se on myöntää, että kyllä se meininki kuuluukin siinä EP:llä aika räikeästi. Ja just tää syy, että miksi me ei ehkään muista montako biisiä siinä EP:llä on, niin on se, että mie en tänä päivänäkään pysty kuuntelemaan sitä EP:tä, koska se on jotenkin niin karseeta. Mä en ihan oikeasti muista, milloin mä sen viimeksi sekuntiakaan kuunnellut EP:tä. Ja saatiin kyllä sitten kuulla siitä myös muualta. Eli minulle on jäänyt tosi elävästi mieleen, että kun sitten tuon EP:n julkaisun jälkeen me lähetettiin sitä muille arvioitavaksi. Ja sitten oli yksi tämmönen ihan siis iso kansainvälinen YouTube-kanava. Ja heidän videossakin sitten kun ne oli tehnyt semmoisen reaktiovideon siitä meidän EP:stä, niin
tämän videon kommenteissa niin sille suoraan sanottuna naurettiin sille EP:lle. Haukuttiin koko tuotos ihan täysin ja silloin me oltiin vielä myös aika nuoria, mutta otettiin tosi raskaasti nuo kommentit. Ei siitä kovin hyvää mieli tullut. Ja se hävetti myös jotenkin tosi paljon, että oltiin saatu aika niin kuin murskaava palaute tästä. Nykyäänhän tuolle koko hommalle voi jo nauraa, mutta vaikka kaikki onkin todennut, että ei EP:tä tosiaan voi ainakaan selvinpäin kuunnella. Ja kuitenkin vaikka olikin ikäviä, niin kuin tuntui ikävältä ja harmitti ja ehkä välillä myös kadutti, miten asiat tehtiin, niin tuo ei kumminkaan ollut niin huono juttu, etteikö siinä olisi jotain hyvääkin ollut. Koska oli nimittäin sit sellaisiakin ihmisiä, jotka pysty näkemään sen vähän kehnomman tuotantolaadun läpi ja tykkäs kuitenkin biiseistä. Ja se oli kyllä ehdottomasti se tärkein asia. Eli meidän tavoitehan oli, että me saataisiin sitä meidän musiikkia niin kuin jollain tavalla kuuluviin muille ihmisille, että ihmisillä olisi mahdollisuus löytää meidät, koska ilman niitä äänitettyjä biisejä se on aika vaikeaa. Ja minä tiedän, että on muutamia ihmisiä, jotka on kuunnellut meitä noista ajoista asti ja se on ihan mieletön juttu. Ja just se niin kun kultareunus tässä onkin just se, että jos me ei oltaisi julkaistu koskaan tuota paskaa EP:tä, niin sitä ei olisi tapahtunut koskaan. Eli ei meille olisi tullut niitä muutamiakin faneja, jotka on ollut siitä asti meidän matkassa mukana. Tai ainakin se olisi tapahtunut tosi paljon myöhemmin. Ja olihan tuo myös tosi opettavainen kokemus. Ja sen ansiosta osattiin tehdä jatkossa asiat paremmin. Ja jos nuo oltaisiin aina vaan odotettu sitä täydellistä hetkeä tuon EP:n tekemiselle, niin en tiedä, olisiko sitä vieläkään ulkona. Ehkä, mutta siinä olisi tosiaankin kestänyt sit 7 vuotta ennen kuin ensimmäinenkään biisi meiltä on ulkona. Ja miten tämä nyt sitten liittyy videopodcasteihin, niin on se, että ihan samat asiat pätee minun mielestä tähän videopodcastinkin tekemiseen. Eli jos minä olisin vaikka odottanut siihen asti, että minullakin on kaikki ihan täydelliset välineet, studiot ja kaikki, niin ei tätä oikeasti olisi vieläkään aloitettuna. Nytkin me käytän tässä puhelinta taas ja ei ole mikrofonia, koska se on muuttolaatikossa hautautuneena, enkä jaksanut lähteä sitä kaivamaan sieltä nyt tätä varten, joten nyt mennään tällä. Ja jos me olisin vaikka oottanut, että me on käynyt vielä jonkun yhden tutkinnon ja että me olisi jotenkin vielä enemmän asiantuntija kuin nyt, niin ei tätä vieläkään olisi tätä meidän podcastia. Ja tässä näittenkin vajaan 20 jakson tekemisen aikana minulla on sattunut mokia ja on sellaisia jaksoja, joihin en ole täysin tyytyväinen. Mutta siitä huolimatta me on saanut myös ihan suoraa palautetta, että näistä jaksoista on ollut apua. Ja se on minulle se paras palkinto, mitä me voin saada siitä, että me on ruvennut tätä tekemään, vaikka on ollutkin epävarma olo välillä. Ja mehän on välillä miettinyt just, että no onko se nyt uskottavaa, että me kuvaan näitä jaksoja milloin missäkin, aina välillä. Osaanko me puhua selkeästi ja onko minulla edes hyvä ääni tämmöiseen touhuun. Ja totta kai niin kuin joskus me mietin, että keksinkö me tarpeeksi aiheita. Ja kaikenlaisia kysymyksiä on pyörinyt mielessä, mutta aina kun saa hyvää palautetta,
tästä, niin minä kiitän itteeni siitä, että me aloitin, vaikka me en ollut vielä valmis. En kokenut ainakaan, että olisin valmis. Ja tässä on tosiaan nyt tarinaa siitä, että miksi paskasti tehty on parempi kuin tekemätön. Ja nyt se voit vaikka miettiä, että mitä kaikkea hyvää tämmöisen videopodcastin aloittaminen ja tekeminen voisi sulle tuoda, jos vaan aloittaisit vaikka tänään tai huomenna tai vaikka ensi viikolla. Miltä sinusta vaikka tuntuisi, kun joku tulisi muutaman kuukauden tai jopa vuodenkin päästä kertomaan, että onpa hyvä, kun löysin sinun videot tai podcastin ja tykkään sinun tyylistä tosi paljon. Minä voin ainakin sanoa, että se tuntuu tosi siistiltä ja just tämmöiset kommentit saa minut aina jatkamaan tätä, koska se on ihan hurjan palkihtevaa ja kiitos vaan kaikille, ketkä on missään vaiheessa mitään kautta laittanut viestiä. Ja saa laittaa edelleenkin tulemaan. Se on oikeasti tosi hienoa aina kuulla, että me on voinut jotakin auttaa näissä videopodcastiin liittyvissä asioissa. Ja mielellään, kun juttelen lisää näistä asioista myös ihan just siun kanssa, joka kuuntelet siellä, niin ihan lisääkin. Mutta jos siellä sait jotain oivalluksia tästä jaksosta, niin kerrohan se ihmeessä tuolla jakson kommenteissa, YouTubessa tai Spotifyssa. Lisäksi jos se innostui videopodcastin tekemisestä nyt tosi paljon ja haluaisit päästä alkuun mahdollisimman nopeasti, niin käy hankkimassa tämän jakson kuvaustekstistä minun maksuton mini-opas Näin aloitat videopodcastin vuonna 2025. Ja nyt on myös sillä tavalla jännät ajat, että me on suunnitellut oman verkkovalmennuksen tekemistä tästä aiheesta, jossa tähän paneudutaan vielä syvemmin. Ja jos haluat pysyä kuulolla ja saada ensimmäisten joukossa tiedon tuosta valmennuksesta, niin siinäkin tapauksessa kannattaa liittyä minun sähköpostilistalle tilaamalla tuo mini-opas. Paikat tulee todennäköisesti olemaan aika rajattuja nyt tässä vaiheessa, koska minä haluan päästä kehittämään juttuja vielä silleen pienemmällä porukalla ja saada tuosta valmennuksesta mahdollisimman hyvään. Joten jos tosiaan kiinnostaa ekojen joukossa tietää tuosta valmennuksesta, niin käy se mini-opas hankkimassa, niin sitä kautta tulee sitten tietoa myös sähköpostin kautta. Lisäksi me arvostan kovasti, jos sinä tykkäät tästä videosta YouTuben puolella tai jätät tähtiarvostelun Spotifyssa. Se auttaa minua saamaan tätä videopodcastia tätä videopodcastin ilosanomaa eteenpäin uusille ihmisille. Lisäksi jos sä käytät Instagramia, niin jaa se on kuunteluhetki siellä ja merkkaa mute @videosifi, niin miekin näen sitten, että kuka tätä ohjelmaa kahtoo ja kuuntelee. Mutta nähdään ensi viikolla taas. Se on moikka!